Terve! Täältä on lokannut korpielämä ja minäpä taas metäässä täällä. Missäpä muualla minä olen, kun nyt on vapaa päivä tänään päivänä vielä. Huomenna menen sitten lennoa kahtomaan, niin pitää sitä täällä metäässä. Metäässä ahertu. No niin, laskeutta pois siitä. No. No ei meinnon laskeudu. Pannaanpa keskivälille. On jo aika monen kuorma tässä pelottaa, että tuleeko tähän liian paljon. Tuolla olisi kyllä yksi vielä, mutta voi olla, että no, aurinko paistaako. Voi olla, että nyt ei passo kuin yhden panna tämän jälkeen. Tullaan tähän aika paljon. No niin, laskepa alas siitä. Eipä se tainnut tulla ihan, meni vähän pehää. No nyt. Otan tuo yhden tuosta ja pitää seuraavat sitten tuonne päin ottaa, kun siellä joutuu. On tuolla kuitenkin tuo puu. Tämä jos otan. Nyt ei ole käynnissä kyllä mönkkärikkä. No. Pitäis tähän panna tuo. Semmonen liimata tuo, aina tietää sitä kumpi on kumpanen. Ettei tarvitsisi aina kaahtua. Onpa siinä oksia. Laskeepa alas. No niin, vielä. No nyt. Nyt ylös siitä. Aika lailla. On täällä, kun täällä on hakahtu. Muutamia oksia, mutta täällä Anssissa sitten käyttää moottorissa. Sehän tavallaan metsurit ottaa se aina sahon vaan tuon pois, mutta minäpä en. On metsuri. Kientellään tuon puun tuossa. Joo. No nyt minä ajattelin, että minä pan nyt video ja katsotaan, että miten se polari lähtee kiskomaan kuorma. Kun joku sanoo, että kuvata, että miten se mennö, niin minäpä no pitäisikö se ihan tänne? Tästä näin. Nyt tämä heilu kuin heinämies, mutta niinhän se aina tekee. Se on tyypillistä. No joo. Lähettäpä kokeilemaan, että lähtekö se kulukemaan tämä kuori. Nyt saattaa olla, että ei ääni kuulu aina, mutta mutta eihän sä aina. Täältä!
Mene. Hyvä. Tämmöstä rettutusta tämä on. Nyt pitää, kun ei ollut sitä kamera, kaveria erikseen, niin kamera lähtee hakemaan pois. Tämä on tämmöstä eestakaisin juoksu. Meni tuohon risukon kautta. Kyllä sillä aika monen. Olen minä joskus ajanut vielä isompia kuormia, mutta nyt on jos on kuiva keli on, niin sitä mennään hyvästi, mutta nyt on niin märkä mehtä, että saattaa luistua. Ja tuohan se on kuin hyvä tiet saapii, mutta nyt kun täällä on metsäkone hakannut, niin täällä on kantoja niin paljon. Paljon mulla oli aikoinaan täällä hyvät juotit oli, mutta ei ole enää semmoisia juottia, että pääsee hyvin ajaa. Siinä se polari käyvän rysky. Minä vapaan nyt tänne päin tämä kamera. Katsotaan tästä, mikä tästä tulloo, vai tulloako tästä mitään. Mennään tänne näin. Kuvattaa nyt eistä. Aha. Eiköhän se siinä justiinsa mee. Katsotaan nyt, että miten se eistä. Tuossa olisi tukkikin, mutta ei uskalla ennen panna kyyttiin. Kahtot. Saattaa olla, kun se on märkä mehtä, niin luistamaan. Eihän se ole niin kanto, kun tarttuu. Silloinhan se luistuu. No niin. Lähettäpä körrystä. Tämmöstä tätä eistä. Tuossa on monttu, mutta eipä se. No niin. Nyt käännetään tänne takkoon päin kuvaan. No joo. Nyt tieltä näen. Panna kamera tuo. Pannaan noin. Nyt saattaa kyllä olla kuin heinämies tämä kamera. Tältä näyttää takkoon päin, mutta olihan siinä puukki. Eihän se mitään järkevään tässä oli pysähtynyt. Pannaan tämä kyytti. Kyyttiin tuo. No. Lähettäpä taas lönkyttelemään eteenpäin. Oho. Siitä sitä meni. Ei sun meno kyllä. Tämmöistä retkuutusta se on. Se heiluttaa kuin pieru kerjäläin. No niin. Nyt ollaan tässä etapissa. Ja taas on puu siinä. Missä asti se kamera, se jää kauan. No niinhän se teki. No näe, että se miten se mennä reppassuun. Tuo tällä metä. Oho. Aurinko paistaa mukaan. Ei oo.
Vielä tällä on monta kymmentä puuta. Vielä monta kymmentä kertaa pitää hakkea. Joo. Mennäänpäs nyt tänne. Kyllä se polaris saapi kummasti touhuta siinä. Tämä on se hyvä peli tuo kyllä, että kyllä minä hevosen päihitän tällä. On se niin hyvä tämä. Monta siellä on? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Näkymmentäkin puuta panussi ja iso. Nyt on vähän nyt pitäisi tänne tielle päästä. Pannaanpas tuohon noin. Nyt heiluu heinämiä. Pannaan vielä tänne päin. Tuolla on tuo yksi kanto. Toivottavasti se ei siihen nyt ota. Nyt ei ole kyllä mitään tietoa, että minkälainen video tästä tulloo sitten. Joo. Ja se lennokki olla, sillä se olisi hyvä kuva. Pojillahan se on, sinne monta kummallakin ja taittaa monta olla. Ei tullut minun opeteltua kuvaan, sillähän se olisi hyvä kuva. Pitää poikien joskus härnätä, että jos ne lähtisi kummaan. Tuossa on tuo matala, tuo kanto. Ja se pikkusen kolahtista, niin se paha. No niin. Nyt ollaan taas aika lailla selvillä vesillä olla, että Aha. Ei se nyt ollut vieripäin. Pannapas tähän nyt, niin lähdetään rettuttamaan tuonne päin. Vai panisiko tännemmäksi? Pannaan tähän. Tämähän näin. Lähdetäänpä rettuttamaan nyt tuonne. Kyllä se taisi selvitä tämä kuorma. Tässä on vanha tie tämä. Siinä on eistä ja takkoa kuvattu nyt, niin, että miten se menee. Kyllä se varmaan heiluttelee tuota kärryä kuin pierukerjäläistä. Mitäpä tuo? Siinäpä heiluttelkka. Sitä, että kengän naakki itsellä olla hätissä. Tässä auki. Auki on. Saa nää, minkälainen tästä tuli nyt.
Nyt mä ottaa tämän kameran nämä jalustat aina, niin tuota, minne sattuu. Pannaanpas. Tää. Mustikoitakin näkyy. No niin. Siit. Täskö siellä kaiken hätään? Keskellä kengän nauhat on irti. Saattaa köntsähtää niin. No joo. Mennäänpä nyt. Nyt taas tänne. Tänne päin mennä. Tältä se näyttää. Näyttää, kun ajo ryttyytettä. Sieltä päin näyttää täällä. Tää jotta se on tommonen nyppylä, niin vähän pitempää. Ei tuota... Ja kamera toisinpäin. Oho. Nyt käännetään näin. No niin, varmaan ääni häviää tässä näin pitkällä matkalla, mutta nyt varmaan kohta tullaan, mutta eipä se nyt ei ääntä kun ei ääntä, että miten sen mennä röttöhyttään, sehän siinä. Joku teistä oli sitä, mietti sitä, että miten se mennä, jos tullaan metään, sitten näin se mennä. Siinä auta mikki. Tässä on nyt tämä onkin kyllä hyvä tietämään. Kohtala se hyvää tietämään. Kyllä ne lanssiin vain puut mennä. Ei siinä auta mikki. Ei siinä epäileminen auta mitään. Kyllä se tuossa tien varressa on semmoinen paha kohta vielä. Mitenhän se siitä noussoo ylös. Siitähän se aika näy. Pannaanpas siihen kameran. Kato tätä, mitä sieltä rupeaa tulemaan. Lämmintä hommaa. Ei takaisin kävele. Se on. Mä video, että joutuu puuhastelemaan. Oho. Ihan tästä tullaan. Ei ota mekkiä.
pitkään tullaan tulla. Kuorvakki tulee, minä vähän ajan nyt pitemmälle tuosta. No niin. Mennä luiskahti vähän pitemmälle nyt. Lämmintä on se. No niin. Vaan nyt tänne kauemmaksi. Tuossa on paha, tuossa tien varressa, että miten se noussuu. Minä laitan tänne sen, niin näette, että nouseeko se vai eikö se nouse. Siinä on paha. No niin. Nyt minä kohta tuulen. Jäähänkö kiinni? Tämä oja on vähän tämmöinen, mutta jospa se menee. Kepyvesti meni. Ei auttanut mekki. Kyllä se sieltä tuuli. Tyhjän päälle passas paljon astu. No niin, nyt on totiste, että kyllä se kuormahi sieltä tulloo metästä, että ei siinä auta mikki. Ei muuta kuin kiitoksia mahdottoman paljon, kun olette katsoneet minun videoita ja tämmöisiä mehtävideoitakin nyt tullut. Ei muuta kuin hei hei ja hyvää päivän jatkoa ja huomenta tullut Jonna aamuna. Moi moi!